Kestääköhän sun korvas siellä? Kyllä ne kestää. Rouva sit, tuli kysymään multa kuulee, että kun ei sillä nouse enää, että niin, ei tästä tule mitään, kun ei yhtään nouse. Niin sanoin, että oot sä kokeillut kaikki konstit? No mitä konstia siinä on, jos ei miehellä nouse, muuta kuin Viagra. Niin sanoin, teepäs tämä, että kaikista herkin hermopaikka on kiveksien keskisauma takana. Ja opiksi teillekin. Takana oleva keskisauma, siinä kerättyy kaikki hermot. Sitä ruppeet kuule hissukseen kädelläsi vielemään illasta, niin kyllä nousee. Se oli, kuule Annikki, kuule sun neuvos meni heti. Tämä on tosi tarina. Että ei vanhuksen talokaan, mikä kuollut ole erityisesti, ei ole kuollut, vaikka mummut on hämäriä kuollut.